ihanaa, että sä oot tykkäillä mun meiningistä ja mä toivon, että mä näen sut keikoilla jatkossa. Nähdään siellä. On odotettavissa ainakin paljon menoja, meininkiä ja huonoa läppää, jos ei muuta. Ja siis todella makeita versioita. Mut ainakin yllätti tosi paljon se, miten jengi oli tehnyt tosi paljon töitä tehdäkseen biiseistä tosi jotenkin uudenlaisia ja oman näköisiä. Se yllätti mut joka päivä. Mua ei jostain syystä enää jännitä lavalle meneminen. Et se on ehkä enemmän sellainen pieni semmoinen, niinku just ennen kuin menee sinne lavalle, nousee sinne adrenaliini jostain, että nyt mennään taas ja sitten mennään. Kyllä mä myönnän, että jotkut semmoiset isot keikat, vaikka isot festarikeikat tai joku TV-esiintymiset, niin ne silleen niinku, mä huomaan, että on sellainen pikkasen sellainen hermostunut olo just ennen, mutta enemmänkin se jännitys on muuttunut semmoiseksi keskittymiseksi siellä keikalla ja semmoiseksi, että keskittyy siihen, että tavallaan nauttii siitä ja tavallaan antaa itsestään kaiken sille yleisölle ja myös huomioi niitä yleisön tyyppejä sille, että ei vaan keskity siihen, että vaikka kun mä jännitän tätä omaa esiintymistäni, vaan enemmän niin kun se on semmoista vastavuorosta ja se on kivaa, kun se semmoinen esiintymisjännitys on muuttunut semmoiseksi, niin kun, että oikeasti pystyy olemaan läsnä siinä ja fiilistelee sitä jengiä ja fiilistelee sitä keikkaa, niin se on jotenkin tosi kivaa. Mä oon tehnyt laivakeikkoja itse asiassa aika paljonkin viime kiertueella ja tällä kiertueella. Se on sinänsä erilaista, riippuu tietenkin paljon mihin aikaan se veto on. Et jos se on joskus yöllä ja se on tuolla yökerhossa, niin se on tietenkin erilainen kuin että se olisi kello 7 ennen muumidiskoa. Et on ollut tosi erilaisia laivakeikkoja. Ja usein laivakeikossa on kivaa se, että sinne tulee tyyppejä, jotka ei välttämättä ole aikaisemmin niin kuin käynyt katsomassa tai edes kuunnellut mun musiikkia. Ja sitten tulee sinne vähän istuskelemaan ja katselemaan, mikä bändi täällä soittaa. Ja sitten se, että kun näkee, että semmoiset tyypit lähtee siellä tanssimaan tai jotenkin innostuu, niin se on hauska huomata, että saa uutta jengiä keikoille. Tällä hetkellä mä veikkaan, että Supernova tai 2080-luvulla on semmosia, mitkä menee ulkoa suurelta osaa jengiä. Mä veikkaan, että mun Maijan biisistä mun versio saattaisi olla semmonen. Ja hetkinen, kun mä oikein mietin. Ja ehkä Vikin.